Mitä on niityttäminen? Se voi tarkoittaa sitä, että luodaan niitty tai sitten, että annetaan alueen luontaisen siemenpankin vaan aktivoitua, eli lopetetaan tämmöinen muutaman viikon välein tapahtuva nurmikon ajaminen esimerkiksi. Ja sitten lopputulos voi olla esimerkiksi tällainen, että se saa kasvaa pidemmäksi ja sieltä sitten kasvaa muitakin kuin vain yhdenlaista lajia, mitä yleensä tämmöinen nurmikkoalue esimerkiksi on. Ja niityllä me taas sit halutaan, että on monenlaista. Niityttäminen edistää luonnon monimuotoisuutta tarjoamalla elintilaa monille uhanalaisille niittylajeille. Olipa sitten kyse siis, se voi olla ihan niin kuin kasveja tai hyönteisiä. Tämmöiset elinympäristöt, missä tietyt pölyttäjät esimerkiksi viihtyy tai paahdelajit esimerkiksi, niin ne on koko ajan vähenee Suomessa. Siellä on uhkaa, meidän ruoantuotanto on vähän muuttunut erilaiseksi ja sitten meillä on tietysti haitallisia vieraslajeja, esimerkiksi kaikki pengeralueet, niin kuin tienpenkereet ja tämmöiset, niissä sitten leviää esimerkiksi lupiini ja se sitten taas vie elintilaa semmoisilta lajeilta, jotka taas viihtyisi siellä.